No terve. Se olisi varmaan aika tehdä jakopääremontti tuohon taustalla olevaan keksintöön. Edellisestä hihnanvaihdosta on jo 9 vuotta. Kilometrejä ei ole tosiaan tullut kuin 35 000. 6 vuoden välein pitäisi viimeistään vaihtaa, niin eiköhän se ole aika vaihtaa jo. Musta tietysti voinut ajaa kyllä jo päälle. Onko täällä rampilla mitään tehdä? Mennään konehuoneeseen. Tää katsoa, jos sais nuo vesipumpun hihnapyörän mutterit tuolta tai pultit auki. Ei nyt saanut oikein hyvää kuvakulmaa, mutta hihnahan luistaa, ei se onnistunut. Kokeillaan pikkuinen sorkkarauta tonne hihnapyörän ja moottorikiinnikkeen väliin. Se pitäisi sen paikalla ja sitten yrittää täältä. Jep. Sitten pitäisi saada tuo laturi löysättyä tuosta. Sitten taas uudet kuvakulmat. Nyt pitäisi saada nämä hihnapyörän pultit täältä pois. Juuri sormet mahtuu väliin. Kokeillaan pienellä sorkkaraudalla tuolta rängetä tuolta vähän. Antaako tää moottori kiinnikin sen verran periksi? Joo, nyt lähti pultti. Kokeillaan, ottaisiko tää mitään? Kokeilen startilla kolauttaa tuohon runkopalkkia vasten, niin jos se siitä lähtisi. Lähtikö? Joo, nyt on löysä. Tämä oli helppo homma. Tästä hihnapyörän täältä pois. Tämä on helppo tapaus. Okei, sille pellille löytyy pari kiinnitysruuvia täältä. Ja jämätkä tää putki tässä edessä.
No niin, nyt alkaa olla jo pelti alareunasta irti. Täällä on, en tiedä näkyykö tästä nyt, tälle putkelle on yksi kiinnike tuossa hihnapyörän yläpuolella. Ei se nyt tarkenna sinne. Lähti se pelti viime pelin alta hihnakiristimestä. Täältä löytyy pari isoa rikkaa vielä. Tällainen paksu. Ja sitten täällä on vielä yksi ohuempi. Tämän näköinen. Tuo kapeampi puoli on sinne rullaan päin. Ilmeisesti poikki vaan. Näinhän se hoituu, ei tarvitse pelleillä. Sieltä se lähti. Katsotaan. Aivan näyttää hyvässä kunnossa oleva. Vaikka taivutellaan kuin, niin ei ensimmäistäkään pykimistä vielä. Otetaan tää letku pois tieltä, pitää tässä heilua aina. Lähti. Siinä lähti rulla. Siinä on se ihan hyvän tuntuinen rulla vielä. Nyt tää purkautuu. Tässä ei ole mitään sokkaa edes. Voisiko tää nyt olla sitten kertakäyttöinen malli, että tää kerran kun on pistetty kasaan, niin se on siinä. Tää menee sitten vähän hankalaksi. Katsotaan taas mitä täältä löytyy. Tämä rulla, se lähtikin helposti. Joo. No siinä lähti tää rullan pidin. Noin. Tunkataan moottoria ylöspäin, jos meillä tulisi paremmin tilaa sitten. Noin. Oho, kamerat kaatuu. Nyt lähti hihnapyörä pois, kun tunkkasin konetta ylöspäin. Täällä on joku tämmönen väliläpyskäkin vielä. Noin. Moottorin kannake irti. Onnistuin tämmöisellä virityksellä, että laskin vähän alaspäin moottoria ja nivelhylsyllä pääsin tonne viimeiseen pulttiin. Kyllä on ahdas paikka. Siinä se on viheliäinen pultti viimein. Sitten taas seuraava hankala paikka. Tuolta pumpun takaa pitäisi saada tuo
putki irti. No tää nyt on helppo tää ylimmäinen, mutta sitten siellä on alapuolella vielä toinen ruuvi. Noin, lähtipäs. Oli hankala mutteri, se otti tuohon putkeen kiinni, että piti aina löysätä vähän ja sitten pitää aina vesipumppua kauemmas ja sitten taas löysätä. Ja no, nyt meillä on seuraava ongelma, että eihän tää mahu täältä pois. On melkein tässä kiinni jo tää pumpun akselinpää ja tässä on tää pinnapultti näin pitkä. Saisikohan tän nyt murjottuu jollain tuplamutterilla irti. Noin. Tällä systeemillä alkoi lähteä tuo pinnapultti pois. Mikähän idea tähän on tämmönen laittaa. Noin, siinä se on. Siinä se on. Tämä tänne. Tämä ja on vaikka tommonen rikka tonne väliin, niin sit se ei nyt tuo mutteri pohja. Tämä on hyvä. Tiiviste. Ja tähän väliin tulee tää O-rengas. Tästä nyt saadaan pysymään täällä, että me saa sen pumpun paikalla. Ja nyt O-rengas siihen. Se toivoakseni tarttuu tuohon liimaan sen verran, että se ei tipu pois paikalta. No, tämä pois tieltä, niin johan tuli tilaa. Näin. Kerran tän tuplamutteritapin tänne takaisin. Pitäisi saada tuohon putken liitokseen vielä tuo alempi pultti paikalle. Sori, vähän kolise. Eli tässä on nyt ylempi pultti. Siis tuossa on ylempi pultti, mutta sitten pitää tuo alapuoli mennä kiertämään vielä. Tämä on kauhean ahdas paikka.
mihin ei mahdu tää lenkki. Niin lähellä tuo putki tuossa, ettei mahu muuta kuin tää avoleukapää. Tämä mahtuu. No niin, nyt se antoi periksi. Noin. No kyllä ei sieltä lähti. Näin ikkästi. Jarrupuhistusainetta siis. Ja siinä olisi uusi. Tänne meni koivusiemen. Ehkä vielä vähän. Ja saattaa vanha vielä irti tästä. Noin. Nyt se on pohjas. Täällä on öljykorkkia vaan. Noin, mutterit on auki täältä päästä, niin pitäisi irrottaa tämä. Näin tänne paperia siitä varalta, jos se vuotaa öljy. Näyttää irtoavan. Joo. Se lähti. Sieltä uusi tivari. Olisi vähän hankala, kun tää on tällainen keikkuva malli.
Hyi, hamppari tuli. Us. Niin muita pistämään. Ja tässä on näköjään hiukan tuo akselipää ruosteessa. Ja jos se tiiviste ei osu ihan samaa kohtaa, niin sitten se ruoste hankaa sitä. Ja vähän hinkkaan sitä tasaisemmaksi sitä ruostetta. Sitten vaan paikalleen tämä. Otetaan tuosta vähän öljyä tänne tiivisteeseen, ettei käy kuivana. Ja sitten paikalleen vaan. Pienellä meisselillä vielä. Se on siellä. Vaan kiristellään nämä. Ja lopuksi vielä putsaillaan tätä moottorin keulaa, kun siihen puutin öljyä. No niin. Aika hyvä. Joo, siis on paperikasa täällä alla, mihin se valuu. Ei mene maahan. Se onkin sitten kiintoisampi homma, kun pitää saada tuosta kampiakselin ympäriltä nuo tiivisteen jämät kaikki pois. Noin ikkäästi. Lähtihän ne tiivisteen jämät tuosta. Nyt sieltä tuli ahas paikkaa, varsinkin tuo yläpuoli, että sinne ylettä. Sitten vaan laippa paikalle. Tiivisteliimat kehyksessä ja tiivisteöljytty. Se pitäisi saada taipumaan tälle paikalle jotenkin. Tämä laippa siihen. No ja sit pitäisi saada tää hihna kiristin jollain keinolla tuonne vesipumpun alle. Se meni sinne. Sitten tässä on näitä kiristin hilppeitä. Hetkinen, pitää katsoa, sinne tuli. Pohjalle tulee tää paksurikka. Tuonne. Ja paksuprikka siis menee tähän kiristimen isoon reikä. Kun mahtuisi kädet sekaan.
on siinä, eli se on nyt tuo, ja näkyykö, mutta se tosiaan tosi isossa reijässä on nyt se paksu prikka. Pitää sen paikallaan. Sitten on lisää näitä. Isompi prikka tonne juureen ja pienempi perään. Vielä mutteri sinne. Otinpa vielä kuitenkin sen mutterin pois tuosta ja putsasin jarrun puhdistusaineella ja tipautan sinne vähän ruuvilukitetta. Noin ikkäästi. Putsasin myöskin tämän mutterin, koska emme halua tämän mutterin tippua hammasihnan väliin. Ruuvilukitteella se pysyy siellä sitten. Joo, otetaan taas hiukan öljynkiä tuolta. Mistä paljon tullut. Tuolla on hyvä kolo. Hiukan öljyä tuohon, jos se nyt menisi paremmin. No onpas tää ahdas. Noin, sinne meni. Täällä on nämä aluslevyt. Eli tämmönen malli, missä on tää kavennus, niin tää menee tää kapea reuna tonne laakerin sisään. Eli se tulee tänne ensimmäisenä. Ja sitten tulee tää paksu. Noin. Loppuja ruuvoja ei voi laittaa ennen kuin tuo on tuo pelti paikallaan siellä. Kyrkkään nyt tän hihnan tänne väliin, niin saadaan tonne kampiakseli hihnapyörän ympärille se suojapelti. Nyt meillä olisi niinku oikeassa asennossa tuo pumppu, mutta tuo punainen täppä näyttää tänne ihan eri asentoon, missä se oli kun purin. Eli tää on nyt tää. Näkyykö täältä mitään? No se on kuitenkin nyt tuo poranterä on tuossa lukkoreijässä. Nyt jos vaikka nokka-akseli hihnapyörän laittaa. Noikkäästi. Ja ruuvilukitetta näihinkin. Meisselillä lukitaan tää kiinni, että pitää pyöri. Näytetäänpäs. Tossa näkyy lovi. Lovi ja sitten täällä on, se tulee tänne vastakappaleen kanssa linjaan, missä näkyy tämmönen muhkura tässä. Se on myöskin merkki sitten tässä kopassa, kun laitetaan koppa paikalle. Sitten pujutellaan vähän hihnaa. Tässä, eli tähän pellin ylimpään reikään tähän tulee se kiristinrulla mutteri vasta päälle.
kun ollaan näin pitkälle päästy, niin laitetaan tonne kiristimeen nyt vähän mutteria perään. Prikka. Ja toinen. Sitten mutteri perään. Mennään noin päin. Menisikö näin päin? Noin kiristin sisään ja sitten pitäisi saada tuo mutteri tiukalle. Oho, kamera meinaa ottaa. Eikö se pysyy? Joo, pysyy. Täällä meillä on ruiskutuspumpu. Lukitusreijässä edelleen tämä 5 mm poranterä. Eihän se ole siellä enää. Noin, nyt se on siinä. Tuo pumppu jäkittää vähän vastaan. Se ei meinaa just tuohon yläkuolokohtaan pysähtyä. Tämä välirulla on minulla nyt vähän huono, kun tässä ei ole vaihdettavaa laakeria. Tätä rullaa. Tämä on kiinteä. Minä nyt laitan tämän väliaikaisesti tänne, kunnes me onnistun jostain hankkimaan tämmöisen, missä on tää lätkä. Tämä on joku Motonetin tarvikeosa nähtävästi, mutta nykyään ei ole saatavilla tällaisia. Eli tässä pitäisi olla siis vaihdettava rulla. Eli minun pitää tää lätkäsysteemi etsiä nyt jostakin purkaamolta tai jostain. Tuo kupan vuoro. Tästä on uusi tiiviste. Väärin. Meneekö se näin? Menee. Menee. Laitan myöskin vähän tähän sauman kohdalle. Myös tää takapäässä on sauma, niin sinne varoiksi vähän ylimääräistä. Noin. Noin, koppa on kiristetty. Ja tosiaan nyt tässä kannessa on myöskin näin näppärästi ajoitusmerkki, mikä pitäisi osua tämän hihnapyörän kanssa kohikkain. No niin, rulla on paikallaan siellä. Kun tuo joutuu vielä ottamaan pois. Eli nyt meillä on tuolla ruiskutuspumpu reijässä tuo 5 mm poranterä. Tässä on merkki kohdallaan nokka-akselissa. Kampiakselin merkki on nyt tuolla peltikopa merkkien välissä. Sitten tässä ei tarvii enää, kun pitää mennä se kiristin tosiaan nyt löysätä vielä. Tuo lukkomutteri tuolta kiristimeltä.
Noin. Riittävän löysällä sovitaan, että on. Nyt on hihnankiristin tiukalla. Sitten pyöritellään pari kierrosta ja katsotaan miten käy. Otan tuolta tämän poranterän pois. Käy nyt kyllä avaimella kääntämällä pyöri ympäri. Jospa se sittenkin on, että vaikka tässä hihnapyörän reunassa on lovi, niin tää ei ole ajoitusmerkki. Vaan se ajoitusmerkki olisikin pyöritän. Noin, nyt töksähtää tuohon. Eli jos ajoitusmerkki onkin tämä reikä, niin tämä reikä menee tuon hahlon kanssa kohikkaan, eikä tuo lovi mikä oli hihnapyörän reunassa. Joo, otetetaankin. Onhan sitten lovi tuo. Joo, jospa tuo lovi onkin vaan huijausta, että se ei ollut oikein. No niin, uusi yritys, eli nyt tää reikä on tuossa peltikopan ajoitusmerkin kohdalla, jos tää nyt olisi paremmin. Se lovi oli jotain huijausta, mikä tuossa oli. Ja poranterä on nyt tuolla pumpun reijässä ja täällä on nokan merkki kohdallaan. Koitetaan uudestaan pyöritellä. Niin, tuo pois. Ja uusi testipyöritys. Tuo olisi nyt siinä. Nokka-akselin merkki on kohdillaan ja eikä poranterä vielä tuonne pumpun reikään. Sinne se meni. Eli nyt on kaikki kohdillaan. Sitten vaan kiristetään tuo hihnakiristimen mutteri. No, se on tiukalla. Sitten meidän pitää saada tuo moottori kiinnike paikalle, että voidaan koe käyttää. Nämä poltit on vaan pikkuset löyhällä tässä ja siltä varalta, että tunkki painuu niin kuin se on painunutkin. Ja jos tunkkaa ylöspäin takaisin. Noin. Milläs tää nyt saa muljahtamaan tuonne paikalle? Kerran näitä kiinnityspulttia. Tämä pois tieltä. Noin meni ja se kiinnike paikalle, kun otti rautakanget ja sorkkaraudat avuksi. Niin kyllä se siitä. Just vähän pyörän kokoinen hylsy. Tuo voisi sopia. Nyt se pitäisi sitten olla sen verran kasas, että sitä voi kokeilla käynti. Jäähytin nesteitä ei ole vielä ja laturin remmit on vielä irti ja tää paisuntasäili jo puuttuu, mutta kokeillaan nyt ensin. No niin, hehkun. Nyt
pikkasen jänskättää kyllä. Taas valo palaa nyt, kun ei ole remmi kiinni. Mut sehän käy. Hyvä, ettei sydäri tullut, mutta se rämähti käyntiin. Se on aina yhtä jännää, kun noita jakohihnoja tekee. Sitten tässä kun näitä ajoitusmerkkejä oli, missä sattuu aina. Taisi löytyä oikeet. Pitäisi saada jollain keinolla tää hihna tuonne, siis laturin hihna. Laturi tänne. Aha, se ei meinaa tuosta vesipumpun välistä mahtuu hihna edes. Noin, nyt on hihna on kiristetty ja laturin pultit tiukalla. Tulisi tämän kannin vuoro. Ja taas tää epävirallinen öljynkeräyssysteemi tänne. Se on siis sitä varten, että jos kaataa öljyä korkista ohi, niin sitten se jää tuohon paperiin eikä valu tänne. Pysyhän siinä nyt. Eihän se nyt pysy. Noin. Tosiaan jos öljyä kaataa korkistoihin, niin se menee tuonne kopan alle, mikä ei ole toivottu olotila. Seuraavaksi olisi vuorostaan vesisäiliö. Tää valitettavasti irrottaessa otti osumaan, meni rikki tuosta tää letku. Laitetaan uutta letkua. Minopää. Tää on suora. Tuosta poikki. No niin, lähtee. Tuonne. Letkun kiristin.
selkeästi. Ja ylivuotoletku meni jostain täältä pyyhkiän moottorin välistä tänne lokasuojaan. Noin. Tämä letku tänne. Sitten vaan liemet sisään. Tässä on valmista seosta, jossa on puolet vettä, puolet jäähdytinnestettä. Eli meillä on nyt jäähdytysjärjestelmä täynnä, aivan korkkia myöten. Seuraavaksi on tehtävä lämmityslaitteen ilmaus. Tässä on lämmityslaitteen ilmaruuvi. Eli se toimii siten, että lämmöt vedetään täysille, eli silloin kierto on päällä ja sitten kone käyntiin ja sitten avataan se venttiili. No. Latausvalokin sammuu. Eli tästä löydetään. Tämmöinen pati, joka pysyy tässä vaan. Tosiaan tuota koppaa en nyt viiti laittaa paikalle ennen kuin mä saan tähän tämän rullasysteemin vaihdettua. Menee se näinkin. No niin, homma etenee taas. Tässä ehti jo kuukaudet vierimään, niin kuin näkyy kuvasta. Syksyn löhet alkaa olla maassa jo, mutta sain viimein tämän kiinnityslätkän, missä on tämä vaihdettava rullasysteemi. Tämä uusi rulla, niin se laitetaan nyt sitten tuohon sen kertakäyttörullan tilalle, mitä ei saa irti tuosta. Siinä on tämmönen kasa prikkoja. Sitten irtoako tämä rulla tästä kyllä helpolla. Siinä on taas sitten kysymys erikseen se. Lähtee aika helposti. Noin. Tämä hihna taas pomppasi. Niin se uutta rullaa paikalle, jos se hihna on tuossa kovin tielle. Siinä on uusi rulla. Onko tällä väriä miten päin tää menee? Niitä on.
tuleeko täältä putelista ulos? Noin. +1 astetta lämmintä, niin ei oikein UV-lukitteet eikä mitkään toimi. Ja sitten pultti vaan sinne ja tiukoilla tämä puoli. Ja sitten kiristin taas takas tiukalla. Lähtipä viimein. Olipa olevinaan tiukalla. Noin, nyt pitäisi olla moottori kohdillansa, niin kokeillaan taas poranterää tuonne pumpun reikään. Missä se on? Poranterä meni. Ja tuossa näkyy tuo minun koppaa tekevä merkki, se osuu nyt tuon kanssa. Ja kampiakselin merkki on kohdillaan. Niin. Eli nyt tää pitäisi olla hyvä sen kun yrittää käyntiä. Joo, vilkaistaisi vielä tätä entistä rullaa. Tämä on tosiaan tällainen tarvikemalli. Tätä ei voi irrottaa tästä. Ei ole mitään kiinnityspulttia. Ei tosiaan tämmönen versio. Okei, ja sitten katsotaan kuinka kävi. Hehkun ja täältä hehkun valo sammuu ja startataan. Joo, siellä se pyörii. Laitetaan vaan koppa perään. Tuolla on vielä tuo vesiletku kiinni. Sinne pitäisi saada pultti jostain. Noin, nyt on letku kiinni tuolla koneen kylässä. Eli nyt on homma viimein valmis.